Miten jouduitte ensimmäisen kerran tekemisiin marsakan kanssa? Mikä oli ensivaikutelmanne? Oli armaan vuonna 1923. Olin kadettina, vanhemman kurssin kadettina. Olin sukukartanossamme, Seestan kartana Nastolan pitäjässä, joka on ollut minun esi-isieni omistuksessa 1700-luvun loppupuoliskolta. Siellä oli suuret häät. Minun serkkuni meni naimisiin serkunsa kanssa. Serkkuni oli Juhan Äänot ja morsian oli Helin Mannerheim. Helin Mannerheim oli Suomen marsalkan vanhemman veljen sisar, jonka äiti oli minun tätini. Siellä komeissa häissä, sellaisia, joka vietetään vanhassa sukukartanossa Suomen kesäolosuhteissa, tulikin eräs kunniavieraista, silloinen ratsuväen kenraali Carl Gustav Mannerheim minuakin tervehtimään päivällisemme syötyään ja kysyi omalla tavalla: vieläkö yksi Ehrnrooth jatkaa sotilasuralla? Minä vastasin: kyllä, herra kenraali. Se on ollut minun aikomukseni aina vapaussodasta alkaen. Tämän ensitapahtumisen jälkeen meni paljon aikaa. Minä tapasin hänet jopa silloin, tai näin hänet, kun hän viimeisen kerran Stolbergin voittaessa presidentinvaaleissa jätti Suomen taakseen ja siirtyi ulkomaille. Tämä oli ensimmäinen kosketukseni tähän Suomen kautta aikojen ykkössuomiehen. Teillä oli sotilasurallanne monta kiinnekohtaa marsalkkaan. Muuttuiko käsityksenne hänestä ajan mukana? Muuttui yksinomaan parempaan suuntaan. Olen sanonut ja toistan sen mielelleni tässä haastattelussa. Itsenäistä Suomea ilman Carl Gustav Mannerheimia ei olisi olemassakaan. Marsalkka oli ratsuväen mies. Kerrotaan kenraali Nenosen hämmästelleen sitä, että marsalkka oli hyvin työteliäs ollakseen ratsuväistä. Oliko tämä Nenosen anekdootti vai oliko tämä yleinenkin käsitys ratsuväistä? Minä luulen, minä hänen palvelut päiväkään päämajassa, mutta minä tiedän, että monesta syystä Suomen marsalka, myöhemmin Suomen marsalka, arvosti suuresti suurta tiedemiestä ja maailman ehkä etevimpiä tykkimiehiä, kenraali Nenonen. Siellä oli sellainen pieni kinaileu joskus heidän välillä, ja tämä on tyypillistä sen Nenosen sanontaa. Kyllä minä luulen, että ei se ole itsekästi sanottu, mutta en minä nyt ole ollut niin laiskas pitkän elämäni aikana, ja olen sen tullut palvelleeksi ratsuissa joka vuonna. Kyllä. Marsalkalla oli läheinen yhteys Uudenmaan rapunoihin. Miten se näkyy käytännössä? Se näkyy käytännössä, että hän oli Uudenmaan rakunoiden kunniapäällikkö. Hän oli myöskin Suomen valkoisen kaartin rykmentin kunniapäällikkö. Mutta vaikea mennä sanomaan, mutta olisihan se luonnollista, jos Uudenmaan rakunat olivat ykkösijalla. Hän kun itse oli ollut ratsuväen miehiä aina suhteen ratsuväen joukkojen komentajan asti ensimmäisessä maailmansodassa. Hän kaikilla tavalla yritti myöskin elein toiminnoin
näyttää, että hän todellakin arvosti sitä. Muistan silloin, kun ensimmäinen tigrimalja esimerkiksi ilmestyi Uudemman rakorytmenin klubille. Ja muistan monta muuta lahjaa, mitä hän silloin lahjoitti ennen talvisodan syttymistä. Minusta tuntuu, että hän piti tästä kunniapäällikkyydestään. Minua vain ihmetyttää, että myöhemmät palvet sitten ovat lakkauttaneet Uudemman rakunoita ja se, mitä oli jäljellä tässä Suomen vanhimmasta joukko-osastosta anno mundi 1613 perustusta Uudemman rakunan rykmentistä, Uudemman ratsuehdon rykmentistä, Uudemman Hämeen oli ollut se nimi, niin se lakkautettiin. Olisihan se voinut jäädä elämään, olihan sentään Suomen ykkösmies sen kunniapäällikkö. Jouduitte itse jalkauttamaan Uudenmaan rakuna vuonna 1948. Oliko se raskas tehtävä? Se oli hyvin raskas tehtävä. Minä silloin muistan, kun minä sain tämän ikävän tehtäväni, jonka tulosta minä olin kyllä ollut jo tietoinen ennemmin tai myöhemmin. Niin laadin sellaisen ohjelman, että varsinainen jalkauttaminen tapahtuu kunniamenoin keskikentällä, kasarmialueen keskikentällä. Mutta ennen sitä koko rykmentti, komentaja etunenässä suorittaa ratsain kunniakierroksen Lappeenrannan kaupungin läpi. Minusta tuntuu, että se oli kyllä hyvä oivallustoimenpide, sillä kaikki mitä pinnalle kykenivät, olivat kyllä pitkin Lappeenrannan katuja seuraamassa sitä. Ja joka muistaa vielä arvon vuosi 1948, niin muistanee, että ei kukkien paljoudesta silloin ollut niin kuin tämän päivän Suomessa olemassakaan Suomessa. Siitä huolimatta erässä paikassa seisoi joukko vanhoja lappeenrantalaisia ja kun minä tulin, heittivät monta kukkakimppua hevosten kavioiden eteen. Se oli minusta sellainen oikein sydäntä riipaiseva jäähyväisyys ratsuväelle, joka oli Suomen ratsuväkin rykmentistä suuriruhtinaskunnan kaulista alkaen niin sanoksi lyönyt leimansa Lappeenrannan kaupunkiin. Sen jälkeen siirryttiin keskikentälle. Saanen sanoa, että Lappeenrannan kaupunki, joka nyt on herrana siellä ja omistaa kaiken, on antanut sen kentän nimeksi Arnulfäänkutin aukio. Se on tietysti asia, jota minulla lämmittää. Pidän sitä suurena kunnianosoituksena toimintaani kohti. Siellä rykmentti seisoi, ratsastin rykmentin, joka oli neljössä. Sinne keskelle kaatuneiden ratsumiesten ja rakunoiden mustamerkin eteen ja sanoin, olen saanut esimiehiltäni käskyn jalkauttaa Uudemman rakunat. Teen sen nyt valmiiksi ratsalta. Pitempää seremoniaa ei ollut ja olen onnellinen, että oli päättynyt tähän. Tällaisen lyhyen. Siellä pitkiä puheita talvipakkasessa ei olisi mennyt läpi, mutta tämä lyhyt toteamus valmiiksi ratsalta päättyen oli kyllä olosuhteisiin katsottuna ehkä paras mahdollinen Uudenmaan
kunniakkoiden rakomaten toiminnan lopettamiseksi. Viime sodissa toimitte sekä talvi- että jatkosodan aikana aktiivisesti rintamalla haavoittuenkin vaikeasti. Talvisota kokosi Suomen kansan yhteisen uhanalaisena. Mikä mielestäni oli marsalkan rooli tässä asiassa? Olisiko joku muu saanut kansan yhteisimielisenä liikkeelle maata puolustamaan? Lyhyesti sanon, ei olisi kukaan muu. Suomen marsalka oli ehdottomasti tunnetuin. Ja niin kuin minä olen monta kertaa sanonut, Suomen kansa on sellainen, että se sanoi hyvin herkästi, en mä tunne. Mutta Märskistä sanottiin, kyllä minä tunsin. Vapaussota oli juuri takana. Erällä se oli se suuri valkoinen kenraali, joka pelasti Suomen itsenäisyyden. Ja toisille se oli se Lahtari-kenraali, jonka nimi kyllä oli myöskin kaikkien tiedossa ja muistissa, ja joka hiljalleen kääntyi sitten noususuuntaan, toiseen suuntaan. Häntä kunnioitettiin ja häntä rakastettiin, hänestä pidettiin. Kyllä siellä Suomessa on ollut monta muuta hyvää johtamista, mutta ei ole koskaan ollut sellaista miestä tämän Suomen kansan vaikeimman kauden aikakautena, itsenäisyyden luominen ja itsenäisyyden pelastaminen, jolla olisi ollut sellainen henkilökohtainen suoranainen vaikutus tähän aikatutanan omalaatuisen Suomen kansan mentaliteettiin. Se on minun vakava mielipiteeni. Välirauhan aikana kansa koki olevansa jatkuvan uhanalaisena. Millä mielellä lähditte jatkosotaan? Ja mikä on oma mielipiteenne kuuluisesta miekan tuttipäiväkäskystä? No niin, siinähän on oikeastaan kaksi asiaa, jonka mieleni nyt tullut ja johon minä haluan vastata. Ensimmäinen oli se, miten tämä niin sanokseni poliittinen Suomi, se oli se Kajandarin hallitus, suhtautuu mahdolliseen sotaan. Mehän tiedämme, että Svinhufvud tullessa presidentiksi oli perustanut puolustusneuvoston ja että sotamarsalkka Mannerheim oli silloin sen neuvoston puheenjohtajana. Mutta niin kuin aikaisemmin, moni joka ei ole ammattisotilas ja sanoo, että ei nyt tule sota, senhän me tiedämme tämän päivän keskusteluista, niin ei kai se tule huomenna, en minä usko sitä itsekään. Mutta ei se ole enää nuijasota, jossa mennään mettään ja hakataan sopiva nuija minulle, vaan siihen tarvitaan toisenlaiset aseet ja toisenlaiset venttäjät, joiden kouluttamiseen menee aikoja. Ja jos herrat ovat sillä laiminlyöneet tämän aikaan, niin ne on puskaan heitettynä sitten, kun niitä tarvitaan. Onko sillä niin sanotaan, perkele, minä tunne tällaista asetta, mitä helvettiä minä tällä teen. Oli loppuparaati suuren sotaharjoituksen päätyttyä. Elokuussa 1939, viikko sen jälkeen alkoi saksalaisen hyökkäys Puolaa vastaan. Minä olin itse siellä mukana ratsumestarina ja kuulin sitten ne puheet, jotka pidettiin sitten myöskin Espilässä pääministeri Kajanderin sanomana suurin piirtein näin. Onpa hyvä, että rahoja on uhrattu aseisiin ja niiden ostoon, ne kun vaan vanhenevat. 3 kuukautta myöhemmin Suomi lähti mallikka Jantarissa puolustamaan tätä maata ja usein vanhoja Berdania ja 3 linjan kiveriä. Suoleskunnasta saatiin vähän parempia torrakkoita, mutta se on kyllä sellainen asia, jota nykyisten poliitikkojen sopisi myöskin muistaa. Ei se tapahtu tänään, ei se tapahdu huomenna, mutta jos luulee, että nyt on ikuinen rauha,
syntynyt maailman, niin minä rohkeana sanoa, kyllä se pahasti reilyt poikasi. Mikä oli rintamakomentajan käsitys päämajasta? Olivatko yhteydet kunnossa Mikkeliin ja jouduitteko itse käymään siellä jatkosodan aikana? Itse en joutunut kertaakaan käymään päämajassa. Se taitaa olla aika harvinaista. Päämajastahan kuultiin paljon. Ja kyllä minä luulen, että se oli sellainen rivimiehen silmiin katsottuna. Niin se oli sellainen kaukainen korkea esikunta, josta nyt ei paljon tiedetty. Mutta kyllähän siellä oli. Suomalainen hän on oppinut arvostelemaan ja on joskus aika kärkäs sotanaan arvostelussaan. Se oli sellaista, että kyllä siellä on kansa liika, että täällä kun nuoret reservivänrekit ovat komppanian päälliköt ja siellä istuu aktiivikapteenit päällekkäin, jos on toimistossa, niin onko tämä nyt oikein? Kun itse en palvellut siellä, niin minä en mene sanomaan, mutta ettei päämajassa olisi tehty hyvää ja hyvää tulosta tuottava työtä, sitä minä en sano silloin tekereilyttä. Ja nyt on asia, jonka minä haluan erityisesti korostaa. Puhutaan niin paljon siitä, että siellä oli Airo nimeä mainitan hyvin usein, ja siellä oli Heinreis, ja siellä oli Tuompo ja niin poispäin. Minä olen itse ollut esikuntapäällikkönä. Komentaja tarvitsee neuvonantajia, niitä itsevaltioita, jotka keräävät ympärilleen vain esikunnan, mutta eivät antaa esikunnan sanoa sanakaan, ne ovat huonoja komentajia. Mutta komentaja vastaa yksin päätöksestään. Vaikkapa Airo olisi minkälaisia päätöksiä, ja ei päätöksiä, neuvoja antaneet marsalkel, niin se ei ollut Airo Akseli, joka vastasi siitä, se oli Kaltusta Mannerheim, sotamarsalka ja myöhemmin Suomen marsalka. Tämän minä haluan nyt hyvin korostetusti pyyhkiä pois tästä Ainiaisesta. Joo, se oli Airo, joka johti sotaa. Ei se ollut. Hän teki hyviä neuvoja, antoi hyviä neuvoja Suomen marsalka. Mutta Suomen marsalka ylipäällikö vastasi yksin näistä päätöksistä. Joukossa oli parempia, joukossa oli nerokkaita. Ja joukossa oli vähemmän onnistuneita. Yksi niistä vähemmän onnistuneista oli se, mitä tapahtui keväällä 1944. Minä olin ollut jo silloin 1942 alkaen rykmentin komentajana Karkialan kannaksen Inkerin Suomessa etulinjassa siellä koko ajan. Ja minä tiedän, minkälaiset oli ne sanomat, jotka sieltä etulinjasta meni divisioonaan ja divisioonasta armeijakuntaan ja armeijakunnasta kannaksen ryhmään ja kannaksen ryhmästä päämajaan. Kyllä minä sanoin siellä monta kertaa niin kovia sanoja, että hyökkäys on tulossa, mutta minä hieman ylisanoja käyttäen, kun ne tulivat marsalkan eteen, niin se oli melkein investoinnit noissa. Se on sillä tavalla, ei saa mennä muuttamaan se, mitä hän, joka vastaa tappelusta, linjojen puolustamisesta, ei hän näky joka päivän. Martola, minun hyvä divisioonan komentaja, oli kerran järjestänyt toukokuun loppupuoliskolla 1944 sellaisen tapauksen, jossa oli ministereitä, oikein pari kättä ministeriä siellä oli. Ja Horelli, hän oli vissiin sisäministeri,
pyysi, että Martolalta, että eikö hän saisi mennä etulinjaan katsomaan. Martola kuiskasi minulle vihorellen sitten sinne ja vie hänet sellaiseen paikkaan, että hän näki jotain. Minä vein hänet etelän lohkon tukikoulusta kolmeen, joka oli korkealla kumparella. Hän sanoi, että nyt se on paras, että ministeri nostaa nuppiaan tuon vallin, vaan katsoo periskoopilla. Yksi kohta hän sanoi, mutta siellähän kaivetaan meidän edessä. Niin, kyllä siellä kaivetaan. Kuka kaivaa? Se on ryssä, joka kaivaa. Luuletteko hän kaivaa huvikseen? Ei hän kaivaa päästäkseen lähemmäksi vitjoja silloin, kun se pamottaa. Hän oli järkynyt, kun hän lähti sieltä tukikohta kolmesta pois. Pari viikkoa myöhemmin taisteltiin tästä tukikohta kolmesta verisesti. Mikä on mielestänne Tali Ihantalan torjuntataistelun merkitys Suomen selviämisessä itsenäisenä? Ja mitkä muut ratkaisutaistelut tulevat mieleen? Se ei johdu siitä, että minä en ollut länsikannaksella, vaan keskikannaksella koko sodan aikana, niin asemasota kuin myöhemmin vetäytymisvaiheen ja suurtorjuntavaiheen aikana. Ensiksi haluan sanoa, se hyökkäys, joka Neuvostoliitto toimeenpani kevät-kesällä tai kesällä 1944, oli strateginen suurhyökkäys, joka on seurannut toisen maailmansodan sotahistoria tietää, että siellä oli sekä venäläisten Neuvostoliiton että Amerikan johtamia englantilaiset mukana tietenkin strategisia hyökkäyksiä. Yksi ainoa strateginen hyökkäys epäonnistui. Se oli Neuvostoliiton toimeenpanema strateginen hyökkäys Suomen rintamalla kesällä 1944. Sen johdosta Neuvostoliitto ei ole koskaan ollut hyvin halukas puhumaan tästä. Puhuttiin rajakahokoista ynnä muusta. Mutta sitten myöhemmin ovat jopa neuvostoliittolaiset ja nyt enemmän venäläiset sotahistoriat avoimesti tunnustaneet suomalaisittain sanottuna tuli turpin. Se on sillä tavalla, että strateginen hyökkäys sellaisena, kun se toimeenpantiin Karjalan kannaksella, kokosi sellaisen voimakentän massan hyökkäysjoukkoja, parhaita, tykistöä, ylijohdon tykistöä, panssareita, ylijohdon panssareita ja suurin osa Neuvostoliiton ilmavoimista. Ei löydy sellaista strategista hyökkäystä, joka ei olisi päättynyt alkumenestykseen. Ainoa virhe, mitä me teimme, oli se, ettei ajoissa luovuttu pääasemasta, joka oli huonossa paikassa, olisi jätetty sinne etuvartiot ja vetäydytty niin kutsuttuun Bammelsuhtaipale-asemaan, joka oli osittain, mutta valitettavasti yksi linja puolustusasemana jo monessa paikassa aika lailla varustettu ja saatu hyvän tuttuun. Seurauksena näistä kahdesta, voi sanoa, laiminlyönnestä, väärinarvostetuista arvosteluista, toimenpiteistä, niin tuli sitten aika pian venäläisten neuvostoliittolaisten hyökkäys Viipurin portaille ja sitten nyt viime aikoina monesti puhuttu
niin melkein yhdessä päivässä Viipuri menetettiin. Se oli suuri henkinen tappio. Henkinen tappio kyllä varmasti myöskin päämajalle, johdolle ja niin kuin joukolle. Vaikka kyllä minä tiedän, että se Viipuri menetettiin, ei niin paljon siellä, missä minä johdin saman aikaan taistelua Siiranmäki, Salmenkaita, Äyräpää ja Vuosalmi, ei paljon niistä puhuttu. Meillä oli hommia riittämiä. Nyt on siis ne, jotka eivät ole ammattimiehiä, ne puhuu kannaksen halkijuoksusta. Minä viittaan vaan siihen, että jos se on niin hirveä epäsuhde, niin se on luonnollista, että tämä ensimmäinen isku, se päättyy syvään sisämurtoon. Mutta läpimurtoa ei missään paikassa tullut. Siellä oli kuitenkin aina jossain paikassa jotain porukkaa vastassa. Jos läpimurto olisi tapahtunut, niin se sota olisi ehkä päättynyt Kymijokiin ja Saimantienolla. Se, että sitten päämaja todellakin ripeästi ryhtyi joukkojen keräämiseen Aunuksesta, Vienasta ja muualtakin. Ja luonnollisesti silloin ryhmitti ne painopistesuunnan vahvistamiseksi, joka silloin neuvostoliittolaisten hyökkäysten suuntautuessa Viipurin suuntaan. Luonnollisesti oli sen takana oleva Tienhaara, Ihantala, Tali, maasto. Sinne kootin joukkoja siinä määrin, että ei taida olla missään toisen maailmansodan aikana, jossa niin suuri tykistöryhmä, jo minä sanon sen korostetusti, joka oli toisen maailmansodan parhaiten ampuva tykistö, Nenosen kouluttama Suomen tykistö, ei mikään muu tykistö yltänyt sen tasolle, oli koonnut sinne 25 patterestoa, hyvin ampuvaa tykistöä. Se on sellainen voimaryhmä, joka ampuu sitten Nenosen mukaan, heittää tulensa, ja sitten 3 minuutin tulossa se on siellä. Niin kyllä se hyökkäjälle tuli äiti mieltä. Kun ne eivät siellä päässeet läpi, niin loistavan nopeasti ne siirsivät painopisteen ja silloin minun rykmenttini taisteluosassa MRT:n Äyräpää Vuosalmi-alueelle. Ja saan en sanoa, että minkälaisia muistomerkkejä on muualle pantu, sitä minä en tiedä. Mutta Vuosalmen aukealla on tänä päivänä venäläistyylinen sellainen prameileva 5-7 metrin korkuinen muistomerkki, jossa puhuu kaikkea sitä roskakieltä, mitä ne käyttivät, valkobandiitteja, faskisteja ja niin poispäin, ja vanha venäläistasun sijaa. Menettäen näissä taistelussa kaatuneena 17 500 miestä. Se on hirmuinen määrä. Ja silloin me tulemme asian ytimeen. Joka on sodassa ollut mukana tietää, että jos joukko menettää sellaisen määrän kaatuneita, niin siellä on tuplaten haavoittuneita, kadonneita, karanneita, hävinneitä. Siellä oli se venäläinen armeijakunta, 50 000 miestä ja päälle, joka piti lyödä reijän ja hyökätä Ihantalan ja Laatokan väliseltä alueelta repien Suomen puolustuksen auki.
Minä voin sellaisena ikimuistoisena muistona, kun se vastahyökkäys, joka toimenpantiin minulle alistetun kahden pataljoonan voimalla, jonka minä ryhmitin ryssän sivustaan ja pisteen 26 kautta ne lähtivät liikkeelle. Niin siellä oli sitten Lempiäisen komentopaikalla, jossa minä olin jo taistellut käsikranaateen ja konepistoolin ryssien kanssa siellä. Siellä oli niin paljon kaatuneita, että se oli toinen paikka, jossa minä olen nähnyt. Piti nostaa ja katsoa jalkoja, ettei viitsinyt tallata ruumiita. Siellä istui minun komentopaikalla enemmän ryssän vankia ja korkeampia kuin mitä meillä. Siellä istui erään rykmentin komentaja, neuvostoliittolainen eversti. Hän oli rinta täynnä kunniamerkkiä. Minä kysyin tiedusteluupseeriltana Kyyrölän poikia, Usvasalo. Kysyi täältä ryssän everstiltä, että minkä takia hänellä on kunniamerkit päällä. Hän vastasi ensiksi vähän ylpeästi sitten olostuen. Kun me lähdemme ratkaisuhyökkäyksen, me panemme johtajat kunniamerkit päällä. Minä sanoin, missä on kartta. Tässä on kartta. Ensimmäinen tavoite oli Oravan kytö. 10 ja risat kilometriä Vuosalmen takana. Sinne ei tullut, kun se vangiksi joutunut eversti ja hänen porukkansa, kun ne marssi vankileiriin. Herra kenraali, meillä olisi vielä 5 kysymystä. Jatkamme kuin eteenpäin. Miten merkittävänä näette nyt jälkikäteen ulkomaisen vaikutuksen sodissamme? Ruotsalaisia ja monen muunkin maan vapaaehtoisia oli talvisodan rintamallamme. Saamme jossain määrin materiaalia kuin liittoutuneilta. Entä saksalaisten rooli ja vaikutus jatkosodassa? Sanoisin, yritän olla aikajärjestyksessä. Me kaikki muistamme, miten Pohjolan kolmen kuninkaan ja meidän lyhyt lännen presidentin Kysti Kallion tapaamisen Tukholmassa. Se oli sellainen, miksi minä sanoisin, suusanallinen kumarus, että me yritämme, me ymmärrämme Suomen vaikea tilanteenne, mutta ehkä te ymmärrät, että me emme voi panna kortta ristiin. Se on julma, mutta näin se on. Se oli sellainen kaunis ele, joka ei johtanut oikeastaan mihin muuta, kuin että siellä ruotsalaisissa ja muissa leirissä voikin sanoa, että me olemme hengessä mukana, rukoilemme Jumalaa ja eiköhän kuitenkin kaikki mene parhaiten päin ja niin poispäin. Se asiallinen puoli päättyi siihen, että Ruotsi, ehkä enemmän kuin tiedetään, tyhjenti jopa joukkojensa varastoista aseita, joka luovutti sitten Suomen armeijalle, muun muassa panssaritorjuntatykköön ja muuta. Ja kuitenkin järjesti vapaaehtoisina oikeus, siihen oli annettu, vakinaisia joukkoja ei saatu, vapaaehtoisjoukon, joka Lappiin sunnustautuneena sitten taisteli urhokkaasti siellä se ei mitään kiirettä, me voidaan editoida. Joo, taisteli siellä sanotaan me Keski-Lapissa. Minkä takia se meni nyt se paikkakunta, siellä hän on, Rovaniemi, muistako joku, mikä se on se, ei ole Juhailo, eikä ole Sodankylä, eikä ole
Sallan rintamalla, kiitos jo, Sallan rintamalla tappeli siellä. Ja sinnehän tuli sellainen, rykmentin vahvoinen, ehkä vähän suurempikin taisteleva joukko, joka mielestäni sentään teki sen hyvän puolen, että se vapautti sieltä suomalaisia Kannaksen taisteluihin. Marshallta, minä luulen, että se oli kyllä sellainen tunneasia. Hän ei halunnut ruotsalaisia Kannaksen taisteluihin, kun hän tiesi, miten hirveän paljon siellä valui verta. Hän halusi, että ne jäi sinne enemmän pohjoiseen, jossa tappiot ei sittenkään ole niin suuria. Minä luulen, että se oli sellainen mielipide. En ole nähnyt sitä aikaisemmin. Tämä on minun oma mielipiteeni vain. Ehkä se on oikea, ehkä se on vain sellainen minun. No niin, kyllä ne tekivät täyttivät siellä Sallassa hyvän paikan. Ja sitten mitä saksalaisiin tulee, niin siinähän on yksi asia, jonka minä tässäkin toin mielellään esille. Se on sillä tavalla, että joskus on sanottu vähän ilkeästi, että sadassa kaikki ajattelevat vain itseään, minä vaan ajattelin itseäni. Tämähän on tosiasia. Meidän täytyy sanoa, että kyllä se on sentään vähän raaka, härskiä, mitä kieltä sinä haluat säilyttää. Että Winston Churchill talvisodan aikana, kun hän näki, että Suomessa on sellainen, joka voi palvella myöskin Iso-Britannian asioita. Se oli se orjaa kanssa siellä Pohjolassa ja niin poispäin. Ja miten paljon taputettiin kättä meille ja luvattiin apua, mitä se apu olisi. Se mitä me tiedämme myöhemmin, ei se olisi pitkälle potkinut se apu, mitä sieltä oli tulossa, kun ei edes ruotsalaisen olisi päättänyt sen sotimatta läpi. Ja sitten, kun ei voitu antaa minkäännäköistä apua jatkosodan kynnyksellä, ja me katselimme ympäri maailmaa, että niistä helkkareen me saisimme jonkun, joka tulee auttamaan. Ja kaikki, jotka olivat talvisodassa katsonut peitäjiä, se suuri ja se pieni urja kansa siellä, ne sanotaan, ei, silloin oli yksi, joka sanoi, tässä on ase. Se oli Saksa. Olisi kai ollut itse petos ja itse tappaminen, eli ei olisi ottanut vastaan. Jos joku hukku sinne jäihin siellä ja on kova poliitikko ja sanoi, että äänestkö sinä Ahoa tai Lipposta tai ketään, niin sanoi, että minä äänestän Ahoa, no painu pohjan sitten. Se on niin raaka oikeastaan sellaista, että sanoi, että me olimme saksalaisten, joka näkee, että hän on hukkumaisillaan ja on yksi käsi, joka sanoo, tässä on apua. Ellei hän ottaa sen vastaan, niin hän on hullu. Se on minun mielipiteeni. Ja sitten jälkiviisas nykyihminen ei ole ajan tasolla, ei tiedä mitä sota on. Se on jotain niin hirveätä, että rukoilen Jumala, ettei Suomen kansa joutu kokemaan sitä, mutta rukoilen Jumala, että ne, jotka lähtevät Vittiaan puolustamaan, on sellaisia, jotka ne olivat ne, jotka talvisa ja jatkosodassa puolustivat Suomea ja jolla oli johtajana Suomen marsalkka Mannerheim. Olisiko jonkun muun kuin Suomen marsalkan ollut mahdollista vetää Suomen sodasta vuoden 1944 kriittisenä hetkinä? Ei. Se on minun vakaumukseni. Niin kuin minä olen jo aikaisemmin sanonut, että luulen tuntevani tämän Suomen kansan sentään aika hyvin nähtyäni sitä vapaussodasta alkaen ja 20-luvun vaikeita alkuaikoina ja sitten 30-lukua ensiksi kaikki mitä oli seurauksena Wall Streetin amerikkalaisen romahduksen ja
hiljalleen nouseminen ja sitten se suuri ihme, yhtyminen talvisodassa. Ja sitten toinen, jatkosodan vieminen sellaiseen lopputulokseen, kun vietiin. Ettei jatkaminen olisi ollut viisasta, se on ilman muuta selvää, sillä meidän voimamme olisi ehtyneet. Silloin piti olla joku, joka osaa vetää meidät kunniaa säilyttäen taistelusta, aina oli Suomen varsarka. Sillä sotamiehen asti heitä häntä tunnettiin. Siihen liittyy vielä se turha ja neuvostoliittolaisten järjestämä sota saksalaisia vastaan. Kyllä hän ei tietää, että sellaista armeijaa, mitä oli siellä Sakemannin ja siellä Lapissa, ei sitä kahdessa viikossa sieltä viedä pois. Sota piti tulla ja sitäkin vietiin kunnialla, mutta kyllä ikävä, että tuli sota aikaisemman aseveljen kanssa. Ei se ole oikein hauska. Näettekö nyt raskaiden rauhanehtojen kaipaavan korjaamista? Mikä on kantanne Karjalan kysymyksessä? Minä näen siinä, että se on ainutlaatuinen tapaus historiassa, jossa rauha on rakennettu kaukana sen linjan takana, mitä hyökkäyksellä aseen käyttäen on saavutettu. Tulkoon kerrotuksi ja ajatelkaa vähän, mitä silloinen puolustaja ehkä ajattelee. Palvelin joulusta 39 Taipaleella. Taipaleen rintama kesti sodan loppuun asti. Joku pieni tukikohta menetettiin. Mutta siinä ne kaikki kuuluisat Kervesmäet ja Terempilät ja Linnakangas pysyvät sodan loppuun asti. Kun sieltä sitten vetäydyttiin, niin vetäydyttiin toista 100 kilometriä koskematonta suomalaista Karjalan aluetta läpi, jossa Ryssä ei ollut jalkansa pannut puhekutsolla vankina. Kyllä se on ainutlaatuinen tapaus maailman historiassa, että näin sanotaan me raasti putsata sodan tuloksia siirtämällä vain pakkorauhalla raja sellaisen paikkaan, josta se heidän suunnitelmiensa mukaan silloin, kun alkoi talvisota, oli suunniteltu. Se on sellainen historiallinen vääryys, joka minun nähdäkseni ei löytä vertoja maailman historiassa. Se on luonnollista, että alussa se oli äärettömän vuotava ja kova paikka ennen kaikkea karjalaisille, mutta myöskin kaikille niille, jotka olivat Karjalaa puolustaneet talvisodan aikana. Että se sitten toistettiin jatkosodassa, kun me olimme hyökkäysvaiheen aikana hyökkäyksellään taitavalla hyökkäystä vallanneet ne takaisin, niin olen sitä mieltä, että se on ollut suuri vääryys. Siitä on kulunut 50 vuotta ja ajat ovat muuttuneet. Ehkä aika nykyaikana menee nopeammin kuin keskiajalla tai varhaisuudella ajalla. Ihmiset unohtavat. Kaikki menee niin nopeasti. Uutta tulee. Vanhaa unohdetaan. Mutta olen sitä mieltä, että kyllä ainakin jonkunmoisen kauniin elen
olisi ollut syytä nykyisen Venäjän osoittaa tätä pakkorauhaa ja väärin perusteen päättynyttä rauhaa vastaan. Mitä siellä nyt tapahtuu? Nyt kärjätä ruokaa. Luuletteko, että me olisimme saanut mitään muuta kuin kuula kalloon, jos me olisimme jäänyt ja pyytäneet ruokaa? Nyt me lähetämme ruokaa heille, entisille hyökkäjille ja valloittajille. Nyt me yritämme nostaa vanhaa Viipuria, sitä hävistyksen, joka he ovat tykistöllä ja huonolla toiminnallaan sitten sen jälkeen 50 ajan. Ja me tulemme sinne laittamaan sitä maailman kuulua Monrepon puistoa kuntoon. Eikö tämä rupea olemaan jo liikaa? Mitä anteeksi helvettiä he tekevät sen Viipurin kanssa? Antakaa se ainakin elende näille ja sanotaanko, hovitako nyt Monrepo, kun se taas kuuluu teille. Mutta tämä, mitä nyt siellä tapahtuu, minusta se on kyllä saamarin ylpeätä ja härskiä toimintaa, että ei se mahu ainakaan tämän aatun päähän. Tapasitteko marsalkkaa sodan jälkeen hänen presidenttiaikanaan tai myöhemmin hänen siirrettyään pois julkisesta elämästä? Tapasin. Siihen liittyy pieni tarina. Kun minä olin saanut tiedon, että hän haluaa nähdä regimentin komentajan, Uudenmaan rakunnan regimentin uuden komentajan, päämajassa Mikkelissä, ja odotin vaan käskyä. Ja käsky venyi ja vasta oliko joulukuun 44 alkupäivinä tuli sitten kirjallinen käsky, että ylipäällikkö Suomen marsalkka tasavallan presidentti ottaa minut vastaan silloin seuraavana päivänä. Mä menin Lappeenrannasta Mikkeliin. Adjutantit ilmoittivat, ja minä astun sisään. Muistan kaikki niin kuin se olisi tapahtunut näinä päivinä. Sen suuren pöytänsä takaa nousi hiljaa Suomen marsalkka Mannerheim seisomaan. Ensimmäinen, joka heti kiinti minun huomioni. Miten monta kertaa paljon pienempi herra on jäänyt istumaan. Hän nousi ylös. Tein ilmoituksen Uudenmaan rakunnan rykmentin komentajana. Hänen sanansa kuuluvat suurin piirtein näin. Tiedän, että eversti on komentanut paljon suurempia joukkoja sodan aikana. Mutta ajattelin tuottavani teille tyydytyksen, jos palautan teidät vanhan aselajiin ja teistä tulee minun rykmenttini komentajaksi. Se oli taas yhdellä lauseella oli minun rykmenttini komentajaksi.